No niin, ja tervetuloa kaikki meidän kulttuuriajalle ja teemme positiivisen mielenilmauksen. Poliisikin on meidän edessä. Meitä on 150 ihmistä autoissa liikkeellä. On sikäli historiallinen retki, että ensimmäistä kertaa käsittääkseni mennään sillä tavalla kulkueessa, että siihen ei väliin päästä ketään ennen kuin Kuolharjua. Ajakirjassa löytyy reitit, kassista löytyy kartta, jos karttaan tarvitaan. Täältä löytyy myös Leilan ja minun puhelinnumero Heikki Mäenpään nimeni. Mä olen kuuluttamassa teitä tuolla Liisan ja Leilan kanssa tuolla Kangasalatalon edessä. Meillä kunnan tervehdyksen tuo korkein luottamushenkilö eli valtuuston puheenjohtaja Raimo Kouhia, joka matkustaa Pauliina mukana sinne. Idea tästä jutusta lähti viime kesänä, puhuttiin Rusin Antin kanssa, joka ajoi johtaja, että eiköhän pidetä Olavin kunniaksi tällainen kokoontumisajo tai kunnia-ajo. Ja Antti sanoi, että saattaa olla, että tehdään se sillä, että Olavi ei tarvitse olla paikalla. Mutta uskoisin, että kun päivä rupeaa paistaa jossain vaiheessa, niin tiedetään, että hän on tyytyväistä. Koivusen Heikki tuossa tänne eteenpäin. Me tehdään siis sellainen retki, että me siirretään täältä restaurannasta sen takia, että aika moni on käynyt restaurantapäivillä. Kuinka moni on käynyt restaurantapäivillä? No niin, täällä käy siis tuhansia ihmisiä. Missä se Ravi on? Rouhien Ravi. Ravi, tutkahan eteen. Noin, eli tuhansia ihmisiä. 30 vuotta on siis käyty restaurantapäiviä. Ja Tiitolan pelloilla siellä Saarinkylissähän tämä homma on lähtenyt liikkeelle. Siinä on yksi semmoinen tarina. Eli tämä ajetaan vähän restaurantapäiviä. Me ajetaan tuonne Sallisen liikennekeskuksen tykö, jonne 46 vuonna rakennettiin Sallisen talo. Eli siitä lähti sitten tämä kuljetuksesta kulttuuriin kodissa. Ja tämä meidän retki päästyy Markkulan taloon, sinne missä on Kesäpäivä Kangasala-laulu saanut alkuunsa tässä runo. Siellä on se paikka, mihin Salliset tuli vuonna 1944 syksyllä. Eli kun me ajetaan tätä reittiä, niin me ajetaan Sallisten tarinaa. Tässä kirjassa, joka teillä on, eli kuljetuksesta kulttuuriin, niin löytyy se tarina sitten aika mukavasti. Sitä on kiva sitten tutkia. Ja Lehoniemen automuseo on lahjoittanut nämä kirjat. Toinen kirja, Kaunis Kangasala-kirja, on sellainen, että sieltä löytyy näistä kohteista kuvia ja lisää tietoa internetistä. Ja sieltä löytyy tämä Kangasalan laulun tarina myös, joka sitten me käydään lausumassa tai laulamassa Haralaharjulla. Muuten retki menee sillä tavalla, että kun te nousette Kuohuharjulle, me mennään jääkaudelle 3 kilometriä jäätä 10 000 vuotta sitten päätti sulaa. Tähän tuli meri ja sitten tähän tuli 8500 vuotta sitten ensimmäiset ihmiset. Ja siitä me sitten jatketaan eteen. Olen todella iloinen, että me ollaan lähdössä reitille ja ehdotankin sitten, että hoidetaan kolmikantainen eläköhuuto suomalaiselle automobiilihistorialle. Valmiina! Eläköön! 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 Ja Heikki on sitten siellä liikenneympyrässä tuolla Kangasalan kirkon luona. Sillä on torvi, näytä torveen. Aina kun torvi menee tästä näin, niin sitten painatte torveen. Ja samoin kun teette Sallisen ohi ST1, niin käytätte torveen. Ja käytetään torveen, eikä se näin ole. Haluatko sanoa vielä ajajille, koska he ei kuule, kun he ovat liikkeelle. Puhutaan tuollaista muutama kysymys tuolla kansalaiselle. Ei mitään, tervetuloa Kangasalle. Mä olen äärettömän iloinen, että tämmöinen tapahtuma on saatu aikaisemmin. Mulla on Kangasalan 150-vuotisjuhlaa, joka on juhlavuosi ja saa osa sitä tapahtumaa. Ja hieno tapahtuma sinänsä, että vanhat autoneuvot ja museoautot on kuulunut Kangasalan meille erittäin merkittävä hieno tapahtuma. Tätä on tänä hetki miehiä olemassa.
kun täydet pullot saa puustata niin. Joka kerta kun puoltiuran tykkii, niin syntyy uusi hämähäkki mies. Ja pikkuveikset pistää puiden kylkiin, täällä on jälleen hämähäkki mies. Kiitos. Hienosti jammattu. Apua!